Moikka. Nyt on torstai, kello on noin 6. Yhdysvaltain presidentti Biden on vielä Suomessa. Hänen vierailunsa tänne on hieno kunniaosoitus Suomelle ja arvostuksen osoitus myös presidentti Sauli Niinistölle. Tärkeää on se, että Naton Vilnan huippari antoi vahvan tukensa Ukrainalle ja myös täällä pohjoismaiset valtiot yhdessä Jenkkien kanssa sitoutuivat pitkäjänteiseen vahvaan tukeen Ukrainalle niin kauan, kun tukea tarvitaan Ukrainan taistellessa vapautensa ja itsenäisyytensä puolesta. Rauhanjärjestö Aktiivit, Arja Alho, mun vanha kollega ja kaveri, ja Laura Lodenius kirjoittivat noin viikko sitten Hesarin mielipideosastolla seuraavaa. Sitaatti. Rauhan tutkimuksen veteraani Vilho Harle kuvaa viholliskuvia me ja he asetelmalla. Me edustamme oikeutta, lakia ja moraalisuutta. He edustavat taas vääryyttä, laittomuutta ja moraalittomuutta. Sitaatti kiinni. Edelleen he kirjoittivat sitaatti. Rauhanliike ei asemoidu hyvän ja pahan välisen taistelun kautta. Hei, haloo. Euroopassa käydään tällä hetkellä sotaa. Venäjä on rikollisesti, raakalaismaisesti, barbaarisesti hyökännyt naapurinsa Ukrainan kimppuun. Eivätkö rauhanjärjestöaktiivit todellakaan osaa sanoa tässä sodassa, kumpi edustaa oikeutta, totuutta, kansainvälisten sopimusten noudattamista, kumpi edustaa vääryyttä, laittomuutta, sotarikoksia. Miten voidaan juuri nyt, kun Ukrainan kansa taistelee vapautensa ja itsenäisyytensä puolesta, antaa kovia uhreja, kuolee ihmisiä joka päivä, niin miten voidaan tämmöistä kirjoittaa? Sitten näihin kotimaan kohuihin. Nehän hallituksen ympärillä näköjään jatkuvat. Todetaan nyt ensiksi, että nykyinen hallitus vastaa hyvin vaalitulosta. Ja toinen pointti on se, että eipä ollut hallitukseen hirveästi tulijoita. Kepu loikki suoraan oppostioon ja Marinin johtamat demarit eivät käytännössä halunneet hallitusyhteistyöhön kokoomuksen kanssa. On tietysti aivan välttämätöntä, että ministeri Purra irtisanoutui näistä vanhoista järkyttävistä kirjoituksistaan ja pyysi niitä anteeksi. Minulta on kysytty, että miten me voidaan uskoa hänen pahoitteluunsa enemmän kuin siihen, että hän näissä kirjoituksissa sanoi, että jos hänellä olisi ase, niin hän olisi valmis ampumaan ihmisiä paikallisjunassa. Musta se on aika typerä kysymys. Totta kai on helpompi ja oikeampi uskoa siihen, että hän ei ole enää samaa mieltä näiden typerien kirjoitustensa kanssa, kuin että pitäisi uskoa siihen, että hän aivan tosissaan olisi ollut sitä mieltä, että kun hän olisi ase, hän ampuisi ihmisiä paikallisjunassa. Se on kuitenkin sanottava, että se on täysin legitiimiä, eli oikeutettua kaivella, kun ihmiset on tullut ministereiksi, heidän hyvinkin vanhoja syntejään, eli hyvinkin vanhoja kirjoituksiaan tuolta verkosta, ja sehän tiedetään, että internetti ei unohda. Se on siis sallittua, se on legitiimiä, ja media toteuttaa ihan omaa rooliaan, kun se uutisoi näistä asioista, kun nämä nettiaktivistit ovat tuoneet näitä kirjoituksia julkisuuteen. Mutta se pitää sanoa, vaikka tämä ei ole ilmeisesti kovin suosittua, että sama ihminen ei voi ensin tuolta verkosta kauhealla kaivamisella ja osaamisellaan noutaa esiin jotain vaikkapa 15 vuotta vanhoja törkykirjoituksia. Sama ihminen ei voi tehdä tätä ja seuraavassa virkkeessä tai seuraavassa twiitissä sanoa, että on se kauheeta, kun tämmöiset vanhat jutut pilaa Suomen mainetta. Ei ole logiikkaa siinä, että sä yhtäältä kaivat näitä esiin ja toisaalta oot muka huolissa siitä, että nämä vaikuttavat kielteisesti Suomen maineeseen. Se on sanottava kyllä, että ne vaikuttavat kielteisesti Suomen maineeseen. Marinin hallitus ja pääministeri Marin teki erittäin hyvää Suomikuvalle ja nämä vanhat
kirjoitukset ja niistä nousseet kohut eivät valitettavasti tee hyvää Suomikuvalle. Hallitus tulee omalla toiminnallaan näyttämään, kuten Petteri Orpo on sanonut, että Suomen linja ja Suomen olemus näissä suhteissa ei ole miksikään uuden hallituksen myötä muuttunut. Sitten tästä vastakkainasettelusta. On sekin mun mielestä aika ristiriitaista, että jotenkin samat tahot ja piirit ja ihmiset sanoo, me ollaan hirveän huolissamme tästä vastakkainasettelusta, me ollaan hirveän huolissamme tästä kärjekkäästä keskustelusta tuolla verkossa. Ja nämä samat ihmiset kutsuu nykyhallitusta natsihallitukseksi. Nämä samat ihmiset sanoo, että siellä on natseja hallituksessa. Nämä samat ihmiset sanoo, että siellä on natsitaustaisia ministereitä. No, minun mielestä sä et voi samaan aikaan olla huolissasi kärjekkäästä keskustelusta ja vastakkainasettelusta ja samaan aikaan kutsua hallitusta vaikka natsihallitukseksi. Itse toivon tietysti, että tämmöinen vastakkainasettelun nimittely, kärjistäminen, se olisi vähäisempää ja yhteisymmärrys toistensa ymmärtäminen ja edes siihen pyrkiminen, että sitä olisi enemmän. Tiedättehän te sen jutun, kun Paavi tuli vierailulle New Yorkiin, niin jo lentokentällä toimittajat kysyivät, kun Amerikassa oli puhuttu bordelleista, että mitä mieltä Paavi olette bordelleista. Paavi vastasi, onko täällä bordelleja? Seuraavan päivän New York Times, paikallinen suurin sanomalehti, veti ison otsikon. Paavi kysyy, onko täällä bordelleja? Tämä juttu tuli mulle mieleen, kun ensin mediassa ja verkossa tietysti vaadittiin, että hallituksen pitää yhdessä yksiselitteisesti irtisanoutua kaikesta rasismista, antaa vahva tukensa ihmisoikeuksille, syrjimättömyydelle, tasa-arvolle. No, sen jälkeen hallitus yhdessä tiistaina antoi tällaisen kannanoton. Mitä tapahtui? No, verkossa ja mediassa sanotaan, että miten voi olla niin, että Suomessa hallitus antaa tällaisen julkilausuman tämmöisestä asiasta. Mitä tulee muuten Petteri Orpoon vielä? Hänhän on saanut lunta tupaan, sanotaan, että ei ole johtajuutta. Minä sanon, olisi maailman helpoin asia Petterille, heti kun Purran juttu tuli julki, niin antaa twiittejä, julkilausumia, kannautta, jossa se sanoisi, että Riikka Purra, pyydä heti anteeksi, kadu heti. Miten voit tämmöistä kirjoittaa? Julkisuuden kautta. Jos Petteri näin tekisi, tulisi uploadeja ja sanottaisi, että nyt on johtajuutta. Mutta kun Petteri Orpon pääministerinä tärkein tehtävä ei ole saada irtopisteitä ja uploadeja. Tärkein tehtävä on huolehtia hallituksen toimintakyvystä ja Riikka Purra nyt on hänen tärkein yhteistyökumppaninsa oman puolueen ulkopuolella. Niinpä hän vastuullisena poliitikkona toimii kulissien takana. Käy keskusteluja Riikka Purran kanssa, yhdessä päädytään, yhdessä tehdään ratkaisuja. Totta kai Riikka Purra itse niistä viime kädessä päättää. Näin toimii vastuullinen pääministeri. Toinen asia olisi sitten hakea helpoja irtopisteitä ja saada sitten uploadeja, että onpa hyvin osoitettu johtajuutta, kun heti Twitterissä Petteri Orpo laittoi vahvan vaatimuksen julki lähimmälle työtoverilleen. Nämä tällä kertaa. Moikka!